Porisuhdeneuvonta Luukkonen. Anne täällä, terve. Hei vaan Anne, millain mä voin auttaa? Mulla on... Miten sen nyt sanois? San suoraan vaan niinku asia on. Mä olen periaatteessa onnellinen, mut vanha suola janottaa. Jaha. Kerro hiukan lisää. No, mä asun mun poikaystävän kanssa Tampereella. Mä oon ite Porissa kotoisin ja mä oon aina vannonut, että mä en ikinä muuttaisi takas Poriin. Silti mä huomaan googlettelevani koko ajan kuvia Porista. Ja sun poikaystäväs ei tiedä tästä mitään? Ei. Kyllä tässä nyt on niin käynyt, että Anne, sulla on kehittynyt tämmönen salainen Porisuhde. Pitäisikö mun kertoa? Ei missään nimessä. Salaisesta Porisuhteesta kannattaa ottaa kaikki irti niin kauan, kunnes jää kiinni. Kai sä niin hiukan haluut seikkailla. Kerran täällä vaan eletään. Kato, sanot miehelle, että sulla on seminaari Hesas, mut otatkin huoneen Porista ja käyt täällä tyttökavereiden kanssa kaikki vanhat kulmat ja kapakat läpi ja vedätte ihan päätyy asti. Kato, se on silloin tällöin hyvä vetää pirusti, eikä aina vaan irusti. Sitten meet hirvees kankkuses kattoo tommosia omakotitalon näyttöjä ja toteet, että eihän täällä summalla saisi Tampereelle tees kaksioon. No sit sä myönnät sun miehelles ja hän on ihan, että kun et sä heti kertonut, että muutetaan vaan Pori, että eihän siellä tuo Tampereelle kuin 100 kilsaa. Ei paskempi idea. No niinpä. Mulla on täällä mun työhuoneessa kuvia kaikista mulle tärkeistä ihmisistä. Tuossa on mun kummityttöni Kati. Tuolla on Salla ja Petri hääkuva. Tuossa on Kimi. Ja tää on Stalin.